Mä tykkään silleen yhdessä. Mä oon nyt baarissa. Siinä. Salmari. Kalmari. Ja täällä on... Meillä oli kokikset. Mutta... Mulla oli tämmönen... On vappu, niin mä laitan mun tukan tälleen. Meillä on... Meillä on hippain silleen, niin... Mä en. Joo, jos sä tykkää, niin ja mulla on tälleen. Se mä pistin autossa. Mä pistin sen myös. Nuolisen vaan, jos sä tykkää. Onko sä kirveä? Ei kun se on tosi siellä happi. Nuolisen. Ja sit sä näisit. No. Ei se ooks pääsen kauan. Kesken. Sali, sä et näe. Mitä? Mä olin tästä kynnellä. Et tykkää. Ja... Joo. Täällä on kaikkea hauskoja pelejä. Tää on tämmönen nyrkkeily. Sitä me ollaan pelattu. Ja minä ja Sali oltiin tasoissa. Aika paljon tuli. Tosi paljon. Joka Sali tulee. Ja siis joo, me ollaan pelattu noita kaikkia ja nyrkkeilyttyjä. Niin me oltiin niissä tasoissa. Arvaa mitä Sali. Niin. Tässä on doneita. Monesko tää on oikein? 3. Yksi poika otti, no se on niinku tyttö. Niin. Se otti 5. Tällaista. Se otti 7. Oikeesti 7. Äsken. Sillä oli 3. Mut se kaverilla 1. Se maistui sitä, se hyi, se antoi sen. Sit se lautti ne kaikki yhteen ja puristi ja söi kaikki. Tai syökin. Se oli kun söi vaan. Ei, se on ollut 12. Tulee aika monta jaksoa varmaan. Kato. Se on aika murrosia. Kato mun hausuja! Tuolla on rästysyshausut ja iPhone. Joo. 8 Slay Queen. Joo. Hei hei! Tulee toinen jakso. Bye bye!